En minä nyt oikein tiedä. Herra johtaja, ettekö te voisi ottaa minua tänne jouluapulaiseksi vaikkapa vaan kokeeksi? Minä takaan, että te ette tule hämmästymään, ei kun pettymään. Luulisitteko te pystyvänne tähän hommaan? No, totta kai, takuulla. Katsokaa, minulla on aikoinaan itselläni ollut romukauppa. Ja... Tämä ei ole romukauppa, tämä on lelukauppa. Joo, mä tiedän, että tämä on lelukauppa, mutta katsokaa, minulla on kokemusta asiakkaiden käsittelyssä. Ja palkka on aika pieni. Oi, ei se mitään merkitse, palkka ei merkitse mitään, pääasia, että mä saisin työtä. Voi kiltti, rakas kultainen johto, ettekö te voisi antaa minua edes yrittää? No yritetään nyt sitten. Olkaa. Minä siis saan. Tulkaa huomenna kello 8, niin katsotaan. Joo, kiitoksia herra johtaja, kiitoksia oikein paljon. Minä tulen huomenna näkemiin herra johtaja, kiitoksia oikein paljon. Kiitoksia oikein paljon. Hetkinen. Minä haluaisin kaikki henkilötiedot. Aivan oikein, totta kai, juu, henkilötiedot, hetkinen vaan minulle. Hei, tässähän on työeläkekortti. Siinä on kaikki henkilötiedot, joo. Siinä on kaikki henkilötiedot, pistetään ne. Katsotaan. Tänne näin. Mitä? Onkohan tämä syntymäaika ihan oikea? Kyllä, se on ihan oikein. Juu, miten vai sillä lailla, ai, ei tästä sitten tule mitään. Ei tule mitään, miksi ei tule mitään? No ymmärrätään te itsekin, ettei tällainen menestyvä liike voi ottaa palvelukseensa vanhuksia. Vanhuksia? Joo. Nyt kuulkaa, menee liian pitkälle, että te kehtaatte haukkua minua vanhukseksi. Älkäs nyt kihtykö. Tuosta paperista näkyy aivan selvästi, että te olette ajat sitten täyttänyt 50 vuotta. No entäs sitten, onko se jokin rikos, mitä? Kuulkaa, vaikka mä nyt olenkin täyttänyt 50 vuotta, niin kai mä nyt kelpaan tämmösen kurjan lelukaupan jouluapulaiseksi siinä, missä joku nuorempikin. Katsokaa minua, minä olen mies parhaassa kunnossa. Mahdollisesti, mutta olisi aivan kansantaloudellinen tappio antaa työpaikka teille, kun nuorempaakin työvoimaa on saatavana vaikka yllimäkyllimä. Ai, että se olisi kansantaloudellinen tappio. No sanokaapa minulle, eikö se sitten ole kansantaloudellinen tappio, jos kaikki 50-vuotiaat kävelisivät kadulla työttöminä ja eläkkituttaisivat kunnan kustannuksella, mitä? Älkää minulta kysykö, en minä ole mikään taloustieteilijä, no, mutta se minä tiedän, että 50 ihminen alkaa jo vähitellen kalkkeutua. No niin kai. Kuinkas vanha se herra johtaja itse olikaan? Se on 7. Nuori mies! Älkääs, yrittäkö sekoittaa asioita? Sehän on ihan eri juttu. Minähän olen tämän firman johtaja. Niin, aivan. Sehän on eri juttu. Ei sillä mitään väliä ole, vaikka johtoporras onkin täysin kalkkeutunut. No, asia on loppuun käsitelty. Hyvästi. Suokaa anteeksi, tarkoituksena ei ollut loukata. Ymmärrätkö, hermot pinnalla. Aivan, mä olen yrittänyt työtä vaikka aivan. Mistä, vaikka minkälaista, ei mistään tipu, ei. Ettekö te voisi antaa minun yrittää edes? Eikä, valitan. Tämä oli jo 6. paikka tänään, joka meni pommiin. Yrittäkää 7. Katsokaa, palvelukseen halutaan osastosta. Siinä on tämän päivän lehti. Minä lahjoitan sen teille. Ja nyt minulla ei ole enää aikaa. Hyvästi. Pitäkää lehtenä senkin joulupukki. We'll be right back.
Voisitteko niin välillä hoitaa vähän tehtäviä, niin saisinko ruokalista? Sok, anteeksi. No, saatte anteeksi. En minä vielä ole kuollut nälkää. Minä olen vasta kuolemaisella, niin saanko ruokalista? Sok, anteeksi, mutta... Vähän hidas järjenjuoksu vai mitä? Ruokalista. Minulla on nälkä. Sok, anteeksi. Voi hyvänen aika, onpas teillä suppea sanavarasto. Ruokalista heti! Olkaa hyvä. Kiitos, kiitos. Kylläpä se kestää. Saanko minä tuommoisen talon erikoisen? Sok, anteeksi. Noin 1700 sarvipäätä, joko se laulu taas alkaa? Sok, anteeksi, mutta meillä ei tähän aikaan enää tarvitse olla ruokaa. Eikö? Eikös tämä ole jonkinnäköinen ruokapaikka, mitä? On. Niin. Mutta me olemme auki näin jouluviikolla vain 6:00. Niin? Ja 5:n jälkeen enää ei tarjolla ruokaa. Ai 5:n jälkeen ei enää tarjolla. Mitäs tuo sitten? No minun nähdäkseni tuo on ruokaa, vieläpä hyvän näköistä ruokaa vai mitä? Kyllä, mutta... Aa, jaa, minä ymmärrän. Teillä on jokinnäköinen ikäraja asiakkaalle vai? 50 vuotta täyttäneelle ei tarjolla vai mitä? Soka, anteeksi. Saatte. Se on tilattu ennen 5:00. Ai, se on tilattu jo niin aikaisin. Ennen 5:00. No, ja mikä kestää täällä on hätänä? No täällä on kukas te olette? Oletteko te ehkä tämän hotellin johtajat, omistajat? Kyllä, minä olen Kultaisen kukon omistaja. Mainiota. No kertokaapa minulle ihan noin vaan omin sanoin, minkälainen ruokapaikka tämä oikein on. Minä luulin, että tämä on ensimmäisen luokan ruokala, mutta minusta tuntuu, että tämä on vain pelkkä kolmannen luokan kuppila. No mitä te siinä mulkoilette, että sitten en ole ihmisten nähnyt mitään. Sanokaa nyt jotakin. Sanokaa vaikka hyvästi kyllä. Minä lähden, jos se siitä onkin. Hanski. Joo, Hanski. Se on minun nimeni. Joo, hyvä, vahva nimi. Mistä te sen tiedätte? Totisesti. Sama vanha Hanski. Joo. Sillä lailla. Nonni. Ja nyt kun sinä olet päästänyt liiat höyryt itsestäsi, niin vilkaisihan vähän minuakin. Liisa! Sama vanha Liisa! Oho, vanha kunnon Liisa! Hanski, voi! Voi ajatella, mä en ollut tuntee no sinulle. Mikä ihme se on? Voi tiedä, siitä on varmasti yli 30 vuotta, kun me viimeksi tavattiin. Älä hemmetis, onko siitä jo niin pitkä no aika? Joo, joo, no ei oo ihme, että sä oot vähän rapistunut. Niin. Ei, anteeksi. Ei, päivästä. Sä oot aika hyvän näköinen noin tommoseksi ikäneen. Anteeksi, suka. Tule nyt pois, Hanski, siitä ei sä tohtia. Tippaakaan muuttuu, joo, istutaan tänne. Voi Hanski, voi. Muistaaks niitä aikoja, kun me näyteltiin yhdessä? Ai, ja riideltiin ja rakasteltiin. Me näyteltiin kaikissa vanhoissa farsseissa, todenpuhujassa, Chalintanissa, Espanjan kärpäsessä. Ja operetöissä, niin. Victoria Husari, hanmeet, bandit, trompetteineen ja rummut päristen soi. Prr! Neidot tuota ja ilman ruokaakin viikon katsella voi. Huomio, katse oikeaan. No vieläkö sä muuten näyttelet? Ei, Veikkonen. En minä ole näytellyt enää vuosikausi. No se on kyllä onni Suomen teatteritaiteelle. Ja menetys Suomen sahateollisuudelle. Noilla olkapäillä kannattaisi hyvin lankkuja. Sä olet muuten tätä, sä olit luvalla sanoen aika kurja näyttelijä. Kiitos, joo, kiitos hyvä, näistä hyvä sanoista. Toivottavasti sä olet ollut yhtä viisas, että olet lopettanut ajoissa. Vaan minun suhteeni asia on toisin katso. Minähän olen lahjakas, mutta kukaan ei vaan ymmärrä. Joo, sä oot aina vaan semmoinen väärin ymmärretty nerro. Joo, tiedäks mitä? No? Nerroillakin on joskus nälkä. Herra jestas. Minäkin pääsin keittiöön ja järjestän sinulle heti paikalla jotakin syötä. Kiva, kiitos vaan. Kiitos. Joo, sillä tavalla. Rakkautes laulaa.
rakkautes onpas pojalla mahtava ääni. Hei, hei, mihin sä nyt menet? No minä menen onnittelemaan. Tommosen pojahan pitäisi pyrkiä oopperaan. Sillä on kultaa kurkussa. No epäilemättä. Sehän on oopperalaulaja Usko Viitanen. Kuka? Usko toi. Viitanen. Se Usko Viitanen? Oh. Ihan totta. Mm. Sama kaveri, joka on laulanut Suomea ja Euroopan kartalle. Niin... Sama kaveri. Oi hyvä tavata. No mitä ihmettä se täällä teki? No hyvänen aika, hän käy hyvin usein täällä syömässä. Täällä käy paljon taiteilijoita. Ai taiteilijoita? Niin. No sittenhän minä olen ihan oikeassa paikassa. Niin. Ja minäkin ton verran pystyn laulamaan. Älä. Puolella, joo. No. Alempi kallis, lahja taivaan sen soi armossan alla. Naisen lempi, naisen tuska, ei nää koskaan kauaksi. Yeah. Anteeksi. Suokaa anteeksi. Ah. On sulkemisaika. Kello on jo yli 6. Niin se aika rientää. Joo. Ai. Kylläpäs maistui hyvältä. Nyt kun sais vielä kupin kahvia päälle, niin jopa elämä kirkastui. Ole hyvä. Oho. Minä luulin, että täällä on viiniä, olut oikeudet. Niin täällä onkin. Mutta ravintola on nyt suljettu. Ja täytyyhän meidän pikkusen juhlia, kun pitkästä aikaa tavattiin. Ja olet ihan oikeassa. No niin, kippis vaan. Kippis. No kuule, minä olen kertonut sinulle nyt koko elämän kerta, niin nyt on sinun vuorosi. Onko sinulla kauan ollut tämä kultainen kukka? Parisen vuotta. Ja menee mukavasti. Muuten oikein mukavasti, mutta minä olen tässä miestä vailla. Miestä vailla? Miten sä minua mulkoilet? Mulkoilenko? Kyllä sä mulkoilet. Onks missä jotain vikaa vai? Päinvastoin. Niin, taisi vai. Kohtalo itse lähettää sinut tänne. Kohtalo? Mitä sä nyt höpötät kohta? Anteeksi, nurkassani hämärretään. Saankaan jäädä hetkeksi istumaan tänne. Mutta mehän sovimme jo äsken, että nyt on kotilähdön aika. Oliko näin? Oli. Näin oli. Kas. Kello on jo yli 6. Kello on suutareita ja räätäleitä varten. Todellinen taiteilija ei ole sidottu aikaan eikä paikkaan. Onko näin? Näin on. Mutta minä olen sidottu sekä aikaan että paikkaan. Minunkin täytyy tästä vähitellen päästä lähtemään kotia kohti. Ymmärrän. Oi, luomaja. Ja siinä on sitten itsepäinen mies. Ja mistä se tuommoinen pummi tänne on eksynyt? Pummi? Eihän se mikään pummi ole. Se on kirjailija. Oikein mukava mies muuten, mutta sitä ei vain koskaan meinaa saada lähtemään kotiin, ei sitten millään. Jos sillä on kiukkuinen akka kotona odottamassa. No mitä sä taas katsot minua? Arvaas mitä? No. Minusta tuntuu siltä, että sinä olet juuri oikea mies minulle. Minä oikea mies sinulle. Kuule, en taatusti ole, en ajattele nyt vähän itsekin, että sä tunne mua oikeastaan ollenkaan. Ai, ettäkö tunne, muistelepas entisiä aikoja. Sinä kositkin minua silloin. Kosinko? Kosit, kaksi kertaa kosit. Ellei sota olisi tullut väliin, ties mitä olisi tapahtunut. Joo, hän toivoi aikaa parempaa, niin sota syttyykin. Ei, 30 vuodessa ihminen muuttuu, vanhentuu. Ja viisastuu. Ei, en minä ole viisastunut päinvastoin, mutta vanhentunut minä kyllä olen, kato, kun tukkakin on melkein kuin kalkki kaivos. Se sopii sinulle oikein hyvin. Tykkääks niin? Joo. Ei sittenkään, kato, ei minä ole jo ihmisraunio. Kädet täti tärisee, pää tutisee, jalat vapisee, en minä pysty mihinkään. No totta kai sinä olet vanhentunut. Mutta kyllä sinä pohjimmiltasi olet se sama mukava hanski kuin ennenkin. Ei, minä olen mukava. Uskon nyt. Minulla on hyvin vaikea luonne. Ja höpsistä. Hyvin vaikea. Minä olen aivan varma siitä, että me kaksi sovimme oikein hyvin yhteen. Että me kaksi sovimme hyvin yhteen?
Anteeksi. Anteeksi, minä muistin juuri, että minun täytyy tästä lähteä. Suokaa anteeksi. Suokaa anteeksi. No. Olettepas te kalpea. Joo. Voitteko huonosti? Kyllä, kyllä minä voin. Harski, mikä sinulle nyt tuli? Anteeksi, kiitoksia vaan oikein paljon näkemiin. Tämä tuli näkkiä, katso, täytyy miettiä perusteellisesti. Herra jestas, Harski, etkä sinä luullut, että minä kosin sinua? Etkö sinä sitten kosinut? No en tietenkään, oletko hassu? Saisi pelotella ihmisiä tuolla tavalla. Niin, ei saisi pelotella ihmisiä tuolla tavalla. Katsokas, minä tiedän, mistä minä puhun. Minä olen ollut naimisissa jo yli 2 viikkoa. Voi hyvää tavaton teitä miehiä. Oletteko te naimisissa? En ole. En ole ollut. Olen ollut, mutta en ole enää. Luojan kiitos. Onnen Pekka. Kalle. Haiku Hanski. Ei kun minä olen. Hanski. Ei kun Kalle. Aijaa, Kalle. Kuule, tämän kunniaksi meidän täytyy ottaa pienet kopsut. Olet aivan oikeassa kippis. Tattis. Liisa rouva, saataisko me pari pientä kopsua? Ette. Taatusti, että saa. Ravintola on suljettu. Se on topakka, tyttö. Se on topakka, joo. Moni mies saa olla onnellinen, ettei saa vaimoa sitä. Sano muuta. Niin, että pidä varas. Ja nyt tuo Sipinä saa riittää ulos täältä molemmat. Minä mennään? En mä tiedä, mennään me. Ei käykään. Niin mä tiedän. No. Mennään meille. Ja ei sekään käy. Mutta ethän sinä ole naimisissa. Ei, mutta minulla on vuokraemäntä. Kuule, mietitään. Mietitään? Tai kuule, hei, niin. Mieti sinä. Minulta jäi eräs asia äsken keski. Odota vähän. Kuule, Liisa. Niin? Sano nyt minulle, mihin sinä sitä miestä sitten tarvitset? Jaa. Niin, minäkin olisin oikein kiinnostunut. Niin. No, yrittäkääpäs arvata. Liisa. No, en minä nyt mitään poikaystävää ole vailla. Ei, kun minä tarvitsisin miehen tähän kultaiseen kukkoon. Portsarin? Ulosheittäjäkö? Ei, vaikka kyllä sekin joskus olisi tarpeellinen. Ei, kun minä tarvitsisin tähän sellaisen, voi miten minä nyt sen teille selittäisin, sellaisen bulagistin, isännän tapaisen. Katsokaa, tällaista paikkaa naisen on hiukan vaikea hoitaa yksinään. Mutta mistä sen mukavan miehen nyt noin vain tempaa? Niin, mistä sen mukavan miehen nyt noin vain tempaa? Ei meitä joka oksalla kasva. Liisa, minusta tuntuu, että kohtelu itse lähetti minut tänne. Liisa, ota minut. Ota minut. Niin. Sellainen vanha ihmisraunio. Ihmisraunio? Minä olen mies parhaassa kukoistuksessa. Mutta kun sinulla on niin vaikea luonne. Kuka sanoi, että minulla on vaikea luonne? Minä olen kiltti kuin joulupukki, Liisa. Saat nähdä, että tulet hämmästymään. Ota minut, Liisa. No sitä mietitään. Ja nyt, anna ensinnäri. Hei, vain hentonainen ei saa kantaa tämmöisiä raskaita tarjottimia. Tämä on miehen homma. Niin. Mihin tämä viedään? Keittiö. Hetkinen vaan. Kotiin lähdön aika. Hyvää yötä. Hyvää joulua.